Ja tässä olisi tämä määräraha-anomus allekirjoitettavaksi. Jätetään se siihen, minä vien sen hallituksen kokoukseen. Ja sitten tässä olisi tämä ylennettäviä lista. No se menee presidentille. Minä panen siihen vaan puoltoni. Se Neitokainen pyörittelee ihan yksinään koko suurta puolustusministeriötä ja pientä Peppua. Kuinka hauska nähdä pitkästä aikaa johtaja Turhapuro. Samoin. Miten se on? Eikös tämä marsalkka Tuura ole taaskaan paikalla? No hän juuri lähti minuutti sitten hallituksen kokoukseen. Kuinka on? Onkos Neitokainen pystynyt pitämään täällä puolensa? Eli onko nuo varustukset yhä vallottamakin? No kuka nyt meikäläistä välittäisi? Minä taidan jäädä vanhaksi piiraksi. No. Ei pitää menetä toivoa. Puolustusministeri Tuura Sihteeri. Valitettavasti hän ei ole nyt paikalla. Hän on hallituksen kokouksessa. 10. Se on liian vähän. Niin? No minä kirjoitan muistiin. Niistä voi jäti olla enemmän. Ihmet läpi tuot se. Ylennettävät on se. Karhu ei missään. Aivan muulla. Kiitos. Minä olen nimittäin just aina sanonut vaimollekin, että vaikka nainen kieltämäti rupsahteleekin harmillisesti tuossa 30-vuotiaana justiin, niin nykytekniikan aikakaudella ei ole temppu eikä mikään vähän korjailla tuolla keinotekoisesti ulkomuotoja ja retusoida niin kuin. Kun on meillä olemassa nämä hydrauliikat ja on kaiken maailman liisterit ynnä muut teipit ja laastat. Oliko johtajalla jotain asiaakin? Ei saa suuttua. Eihän minä nyt teitä tietystikään tarkoittanut. Sitä paitsi monet miehet suorastaan tykkää vähän tuommoisista vanhemmista ikäluokista. Minä esimerkiksi Henkko olen aivan hulluna teihin. Älkää nyt. Olen. Ihan totta. Teitä tämmönen iätön kauneutenne, kultivoitu käytöksenne, älykkyytenne ja tissit tietysti. Ne on aina vetänyt minua valtavasti puoleen. Ja jollei tämän nykyisen vaimoni kautta olisi pika ototeltavissa semmoista melko mahtavaa perintöä, niin mikään ei estäisi minua lankeamasta polvilleni jalkojenne juureen, pussaamasta teidän varpaitanne semmoisiksi likomäriksi ja vanhomasta sillä lailla, niin kuin rakkautta teille. Tähän ihan saatte minut nolostumaan. Nyt minä keksin, apropot. Mitä teistä tuntuisi, jos me hiukan syvennettäisiin tätä suhtettamme näistä satunnaisista pintatapaamisista semmoisiin vähän kiinteämpään muotoa. No, mitenkä se sitten tapahtuisi? Me voitais olla yhteydessä toisimme päivittäin salaa, mutta kuitenkin sillä julkisesti. Miltä teistä tuntuisi, jos me kumpikin pysäyttäisi tahollamme ajattelemaan, että mitäköhän toinen nyt miettii, mitkähän hänen ajatuksensa on ja mitkä hänen tulevaisuuden suunnitelmansa mahtaa olla? Ai, te tarkoitatte semmoista niin kuin henkirakkautta. No ei ihan, mutta melko lähelle meni. Mä tarkoitan lähinnä semmoista niinku kirjechakkia esimerkiksi. Mitä? Kirjechakkia. Etteikö koskaan pelannut chakkia? Juu, olen. Minä pelasin aina isäni kanssa pikkutytönä chakkia. No niin, minäkin olen aina pelannut isäni kanssa pikkutytöstä lähtien chakkia. Siinä se meitä yhdistävä tekijä oli. Meillä oli semmoista samanlaista karmaa, hei. Ei oo, minulla on tästä tämmönen kirjekuori. Siinä on minun ensimmäinen siirto mietitty. Ja te pootitte sitä ja laitatte sitten armeijan sisäisessä postissa tulemaan minulle oman siirtonne. Mielellään justiin puolustusministeriön kuoressa, koska ne on erittäin hyvännäköisiä kivoja kuoria. Ja minä sitten pohtiskelen sitä siirtoa ja sitä sitten omaa siirtoani ja lähetän teille taas aamulla heti oman vastaukseni. Miltä teistä tuntuu? Tää on taas semmoista erittäin tervetullutta vaihtelua minun ikävä armeija-elämääni. Sopihan se. Sopii vai? Siis siirtopäivässä puolustusministeriön kuoressa. Siirtopäivässä puolustusministeriön kuoressa.